Vuoden ajat ja sää. Onpa tänään sateinen sää. Onneksi otan sateenvarjoni mukaan. Hyvä idea. Keväällä sataa vettä usein, varsinkin huhtikuussa ja toukokuussa. Totta, kesällä onneksi on aurinkoista ja lämmintä. Niinpä, talvella taas sataa lunta ja joulukuussa ja tammikuussa on usein todella kylmää. Puhumattakaan helmikuusta. Onneksi maaliskuussa alkaa jo tuntua keväiseltä. Syksyllä sää vaihtelee paljon. Syyskuussa voi olla vielä lämmin, mutta lokakuussa sataa räntää ja marraskuussa on usein jo kylmää. Tosi harvoin on niin lämmin, että voisi käyttää aurinkolaseja syksyllä. No ainakin keväällä ja kesällä voi. Muuten tarvitsen saappaat, jos sataa. Viime kesäkuussa oli kyllä kiva, kun ei satanut paljon ja oli sopivan lämmin. Toivotaan, että tänä kesänä on yhtä hyvä sää.